Hei ja tervetuloa meidän suomen kielen podcastiin. Hienoa, että olet taas mukana. Tänään puhumme aiheesta, jonka kaikki tuntevat. Ongelmat. Niin, ongelmia on jokaisella. Mutta huomaan, että en usein tiedä, miten puhua niistä suomeksi. Juuri siitä puhumme tänään. Miten kerrot suomeksi omista ongelmistasi? Miten selität toiselle, mikä ei nyt suju? Miten pyydät apua? Se kuulostaa todella tärkeältä. Ongelmia tulee aina. Aivan. Jos asut Suomessa tai puhut suomea, tämä hetki tulee joskus. Joku kysyy sinulta, mitä kuuluu, ja vastaus ei ole hyvä. Silloin et tiedä, mitä sanoa. Niin, saatat tietää, miltä sinusta tuntuu, mutta sanat puuttuvat, ja se turhauttaa. Moni oppija tuntee tämän hetken. He ymmärtävät paljon suomea, mutta kun tunne tulee mukaan, kun asia on henkilökohtainen, he menevät lukkoon. Kyllä, tunnen sen hyvin. Ja tänään muutamme sen. Opit, miten puhut ongelmista selkeästi ja yksinkertaisesti. Ei täydellisesti, mutta rehellisesti ja ymmärrettävästi. Sanon sen heti aluksi, et tarvitse pitkiä lauseita, et tarvitse täydellistä kielioppia, tarvitset vain selviä yksinkertaisia sanoja. Se poistaa jo paljon painetta. Aivan. Kun sinulla on ongelma, et halua miettiä kielioppia, haluat puhua. Mutta ennen kuin aloitamme, yksi lyhyt asia. Olemme kirjoittaneet ensimmäisen kirjamme. Kirja sisältää lyhyitä tarinoita Suomen arjesta. Tilanteita, jotka tunnet jo tai koet pian itse. Aivan kuten täällä opit myös siellä, miten ihmiset oikeasti puhuvat. Ei oppikirjasta, vaan aidosti, suoraan ja luonnollisesti. Ostamalla kirjan tuet tätä podcastia todella paljon ja autat meitä luomaan lisää vastaavaa sisältöä. Kiitos siitä jo etukäteen. Linkki on kommenteissa. Ja nyt aloitamme. Tänään opit, miten voit todella puhua, kun sillä on väliä. Olen innoissani. Hienoa. Siirrytään ensimmäiseen lukuun. Hyvä. Aloitetaan nyt. Aloitan yhdellä helpolla kysymyksellä, mitä sanot, kun joku kysyy, mitä kuuluu. Ja sinulla ei mene hyvin. Se on oikeasti vaikeeta. Usein vastaan vain hyvin, vaikka se ei ole totta. Aivan. Moni tekee niin. He eivät tiedä, miten vastata rehellisesti, mutta tänään opit juuri sen. Helppoja lauseita, joita voit käyttää heti. Helpoin aloitus on, minulla ei mene kovin hyvin. Se on lyhyt, se on selkeä ja se avaa keskustelun. Minulla ei mene kovin hyvin. Tosi hyvä. Nyt voit lisätä pienen syyn helppo, lyhyt. Esimerkiksi minulla on nyt paljon stressiä tai olen nyt väsynyt tai nyt on vain liikaa kaikkea. Nyt on vain liikaa kaikkea. Täydellistä. Tätä lausetta äidinkieliset todella käyttävät. Se on lyhyt, mutta kertoo paljon. Pidän siitä, se kuulostaa luonnolliselta. Juuri niin. Sinun ei tarvitse selittää kaikkea. Joskus riittää yksi lause. Annan sinulle nyt muutamia helppoja lauseita, joita voit käyttää monessa tilanteessa. Mulla on nyt ongelma, olen vaikeassa tilanteessa, tarvitsen vähän apua. Asiat eivät suju nyt hyvin. Asiat eivät suju nyt hyvin. Todella hyvä. Huomaatko jotain? Nämä lauseet ovat kaikki lyhyitä, ne ovat kaikki A2-tasoa ja ne toimivat monessa tilanteessa. Kyllä. Ja ne eivät kuulosta dramaattisilta. Juuri niin. Se on tärkeää, haluat puhua, haluat viestiä, et halua kuulostaa täydelliseltä. Tehdään nyt pieni harjoitus, puhu ääneen mukana. Sano, minulla ei mene kovin hyvin. Minulla ei mene kovin hyvin. Nyt
Minulla on nyt paljon stressiä. Minulla on nyt paljon stressiä. Nyt. Nyt on vain liikaa kaikkea. Nyt on vain liikaa kaikkea. Todella hyvä. Juuri noin. Lyhyt, selkeä ja luonnollinen. Ja nyt tulee tärkeä kohta. Voit myös yhdistää nämä lauseet. Esimerkiksi, minulla ei mene kovin hyvin. Minulla on nyt paljon stressiä. Nyt on vain liikaa kaikkea. Se kuulostaa jo oikealta keskustelulta. Aivan. Se on tavoite. Ei täydellinen lause, vaan aito hetki. Seuraavassa luvussa katsomme, miten kuvaat ongelmaasi tarkemmin. Miten selität, mitä tapahtui ja miltä sinusta tuntuu. Tarvitsen sitä todella. Täydellistä, sitten jatketaan. Hyvä. Mennään nyt askel eteenpäin. Osaat jo sanoa, että se ei sinulla mene hyvin. Se on jo tosi hyvä. Mutta joskus haluat sanoa enemmän. Haluat selittää, mikä ongelma on. Kyllä, juuri niin. Joskus en halua vain sanoa, että on ongelma. Haluan myös kertoa, mikä se ongelma on. Aivan. Ja teemme sen nyt. Helpoin tapa on, kuvaat ongelman yhdellä lyhyellä lauseella, ei pitkää selitystä, ei taustatarinaa, vaan suoraan. Esimerkiksi, minulla on ongelmia töissä, tai kotona on stressiä, tai minulla on ristiriita ystävän kanssa. Minulla on ristiriita ystävän kanssa. Tosi hyvä. Nyt voit mennä pienen askeleen pidemmälle. Kerro, mitä tarkalleen tapahtui. Yhä lyhyesti, yhä yksinkertaisesti. Esimerkiksi riitelimme tai hän sanoi jotain, mikä sattui minuun. Tai emme puhu nyt toisillemme. Emme puhu nyt toisillemme. Täydellistä. Se on vahva lause, lyhyt ja selkeä. Mutta miten sanon, miltä minusta tuntuu? Erittäin hyvä kysymys. Se on seuraava askel. Lisää tunteen mukaan. Se on helppoa. Se tekee minut surulliseksi. Se tekee minut hermostuneeksi. Se suututtaa minua. Mä tunnen oloni ylivoimaiseksi. En oikein tiedä, mitä tehdä. En oikein tiedä, mitä tehdä. Tosi hyvä. Tuo on hyvin aito lause. Monet ihmiset sanovat sen Se kuulostaa todella luonnolliselta. aivan, koska se on totta. Et puhu kirjasta. Puhut elämästä. Tehdään nyt pieni dialogi. Minä kysyn, sinä vastaat. Miten sinulla menee tänään? Ei kovin hyvin. Minulla on stressiä töissä. Nyt on liikaa kaikkea. Tunnen oloni vähän ylivoimaiseksi. Olen pahoillani. Mitä tapahtui? Minulla on paljon tehtäviä ja vähän aikaa. Se hermostuttaa minua. Tosi hyvä. Tämä on oikea keskustelu. Huomaan, että voin jo sanoa paljon enemmän kuin ennen. Aivan. Koska et yritä olla täydellinen. Sanot, mitä todella tarkoitat. Se on paljon vahvempaa. Sanokaa nyt kaikki ääneen mukana. Sano, minulla on ongelmia töissä. Minulla on ongelmia töissä. Nyt. Se hermostuttaa minua. Se hermostuttaa minua. Nyt en oikein tiedä, mitä tehdä. En oikein tiedä, mitä tehdä. Täydellistä. Juuri nämä lauseet auttavat sinua oikeissa tilanteissa. Seuraavassa luvussa näytän, miten pyydät apua. Se on usein vaikein osa. Oh kyllä, totta. Avun pyytäminen on hankalaa. Jatketaan sitten eteenpäin. Hyvä. Nyt tulemme kohtaan, joka on monille erityisen vaikea. Avun pyytäminen. Kyllä, totta. Minusta on vaikea pyytää apua, myös suomeksi. Se on hyvin inhimillistä.
Monen mielestä se on vaikeata kielestä riippumatta, mutta suomeksi on vielä yksi lisäeste. Et tiedä, miten sanoa sen. Aivan. Ajattelen usein, etten tunne sanoja. Ja tänään opit ne helposti, suoraan ja heti käyttöön. Helpoin tapa pyytää apua on sanoa, voitko auttaa minua. Se on lyhyt, se on selkeä, se toimii aina. Voitko auttaa minua? Tosi hyvä, voit myös tehdä siitä hieman tarkemman. Voitko auttaa minua hetken? Tarvitsisin pikaisesti apuas. Onko sinulla hetki aikaa minulle? Onko sinulla hetki aikaa minulle? Täydellistä. Se on todella luonnollinen lause. Kysyt kohteliaasti. Annet toiselle ihmiselle valinnan. Tämä tuntuu vähemmän vaikealta kuin luulin. Aivan. Et tarvitse pitkiä selityksiä, tarvitset vain helpon aloituksen. Sitten kerrot lyhyesti, mistä on kyse. Minulla on nyt ongelma, enkä tiedä miten jatkaa. Mä tarvitsen jonkun, jonka kanssa puhua. Olen nyt ylikuormittunut ja tarvitsisin neuvoa. Tarvitsen jonkun, jonka kanssa puhua. Tosi hyvä. Se on todella vahva lause. Se näyttää, ettet halua olla yksin. Ja kaikki ymmärtävät sen. Mutta entä jos tarvitsen apua johonkin konkreettiseen? Esimerkiksi töissä tai lomakkeen kanssa. Erittäin hyvä kysymys. Silloin sanot, voitko auttaa minua ymmärtämään tämän? Voitko näyttää, miten tämä toimii? En ymmärrä tätä ihan kokonaan. Voitko selittää tämän nopeasti? En ymmärrä tätä ihan kokonaan. Voitko selittää tämän nopeasti? Täydellistä. Huomaatko, miten helppoa tämä on? Sinun ei tarvitse täydellistä suomea. Sinun täytyy vain sanoa selvästi, mitä tarvitset. Ja nyt tulee vielä yksi tärkeä asia. On ihan ok sanoa se, että opiskelet vielä. Se kuulostaa hyvältä, mutta häpeän sitä joskus. Ymmärrän. Mutta kuvittele, että joku sanoo sinulle anteeksi. Opiskelen vielä suomea. Voisitko sanoa tämän hitaammin? Mitä ajattelet silloin? Auttaisin. Tietysti. Aivan. Useimmat ihmiset auttavat mielellään. Sinun ei tarvitse hävetä. Sinä opiskelet. Se on rohkeata. Sano, opiskelen vielä suomea. Voitko toistaa sen kiitos? Opiskelen vielä suomea. Voitko toistaa sen kiitos? Tosi hyvä vielä kerran. Opiskelen vielä suomea. Voitko toistaa sen kiitos? Täydellistä. Tämä lause voi auttaa sinua monissa tilanteissa. Ja nyt vielä yksi viimeinen lause tälle luvulle. Jos et tiedä mitä tehdä, voit vain sanoa. Tarvitsen nyt vain jonkun, joka kuuntelee. Se on kaunista. Se kuulostaa hyvin inhimilliseltä. Aivan. Ja tämä on suomea. Ei täydellistä kielioppia, vaan aitoa viestintää. Seuraavassa luvussa katsomme, miten reagoit toisten ongelmiin. Keskustelu kulkee molempiin suuntiin. Oi kyllä, se on myös tärkeää. En usein tiedä mitä sanoa, kun jollakulla toisella on ongelma. Juuri sen teemme seuraavaksi. Hyvä, siirrytään nyt seuraavaan askeleeseen. Tiedät jo, miten puhua omista ongelmistasi, mutta mitä tapahtuu, kun jollakin toisella on ongelma? Mitä sanot silloin? Se on kyllä myös vaikeaa. En usein tiedä, pitäisikö kysyä vai vain kuunnella. Aivan. Tämä on herkkä aihe, myös äidinkielisille, mutta on muutama helppo lause, jotka aina auttavat. Ne näyttävät, että kuuntelet, että olet läsnä ja että välität. Helpoin aloitus on, onko kaikki hyvin? Se on yksinkertainen kysymys, mutta se avaa oven. Onko kaikki hyvin? Tosi hyvä. Tai näytä tänään vähän hiljaiselta. Onko kaikki ok? Näytä tänään vähän hiljaiselta.
onko kaikki ok. Täydellistä. Se näyttää, että olet tarkkaavainen, että näet toisen ihmisen. Se tuntuu huolehtivalta. Juuri niin. Ja kun toinen alkaa kertoa, tulee seuraava askel. Kuuntele ja reagoi. Moni oppija tekee tässä virheen. He yrittävät antaa ratkaisun heti. Mutta usein se ei ole sitä, mitä toinen ihminen tarvitsee. Kyllä, totta. Joskus haluaa vain, että joku kuuntelee. Aivan. Siksi nämä pienet reaktiot ovat niin tärkeitä. Se kuulostaa todella vaikealta. Olen pahoillani, ymmärrän. Voin kuvitella, ettei se ole helppoa. Voin kuvitella, ettei se ole helppoa. Tosi hyvä. Se on vahva lause. Se näyttää empatiaa. Ilman tuomitsemista. Entä jos haluan kysyä lisää? Kysy vain, haluatko puhua siitä? Tai voinko tehdä jotain? Tai yksinkertaisesti, olen tässä, jos haluat jutella. Olen tässä, jos haluat jutella. Täydellistä. Se on yksi vahvimmista lauseista, jonka voit sanoa. Se kuulostaa todella lämpimältä. Aivan. Ja kieli voi olla lämmin, vaikka se on yksinkertainen. Tehdään nyt pieni harjoitus yhdessä. Minä olen henkilö, jolla on ongelma. Sinä reagoit. Minulla on tänään tosi huono päivä. Nyt on todella paljon kaikkea. Voi, olen pahoillani. Haluatko puhua siitä? Tosi hyvä. Jatka. Ehkä. Se liittyy työhöni. En nyt oikein tiedä, mitä tehdään. Voin kuvitella, ettei se ole helppoa. Olen tässä, jos haluat jutella. Täydellistä. Tämä on oikea keskustelu. Lyhyt, selkeä ja empaattinen. Huomaan, että nämä lauseet todella auttavat. Aivan. Kieli ei ole vain tietoa. Kieli on myös yhteys. Kun tunnet nämä helpot lauseet, voit olla todella läsnä toiselle. Suomeksi. Se on oikeastaan kielen kauneinta. Todella kauniisti sanottu. Juuri sitä se on. Vielä pieni muistutus. Meidän suomen kielen oppimisohjelmassamme työskentelemme juuri tällaisten aiheiden parissa. Aidot keskustelut, todelliset tilanteet, ei pelkkää kielioppia kirjasta, vaan suomi, joka todella toimii. Jos kiinnostuit, katso kommentit. Siirrytään sitten tämän jakson loppuun. Odotan innolla yhteenvetoa. Täydellistä. Mennään loppuun. Hyvä, olemme nyt tämän jakson lopussa. Kerrataan kaikki vielä kerran. Tänään oli todella paljon asiaa. Kyllä, opin todella paljon. Huomaan, että ongelmia ei ole niin vaikea kuvata suomeksi. Aivan. Tämä on tärkein asia, et tarvitse monimutkaisia lauseita. Tarvitset selkeitä, yksinkertaisia sanoja. Tehdään yhteenveto. Ensimmäisessä osassa opit sanomaan, ettei sinulla mene hyvin. Helppoja aloituslauseita, kuten minulla ei mene kovin hyvin. Minulla on nyt paljon stressiä. Nyt on vain liikaa kaikkea. Nämä lauseet auttavat minua vastaamaan rehellisemmin. Aivan. Rehellinen puhe on parempaa kuin aina sanoa, että kaikki on hyvin, vaikka se ei pidä paikkaansa. Sitten opimme, miten kuvaat ongelmasi tarkemmin. Kerrot, mikä on ongelma ja miltä sinusta tuntuu. Silti pysyt lyhyenä ja selkeänä. Minulla on ongelmia töissä. Se hermostuttaa minua. En oikein tiedä, mitä tehdä. Täydellistä. Juuri noin. Sitten puhuimme avun pyytämisestä. Voitko auttaa minua? Onko sinulla hetki aikaa minulle? Tarvitsen jonkun, jonka kanssa puhua. Ja tärkeintä, on ok sanoa, että vielä opiskelee. Aivan. Se ei ole heikkoutta. Se on rohkeutta.
Sitten opimme, miten reagoit, kun toisella on ongelma. Me näytät, että kuuntelet. Kysyt, haluaako hän puhua, ja olet vain läsnä. Olen tässä, jos haluat jutella. Tosi hyvä. Pidä tämä lause mielessä. Ja nyt tulee tehtäväsi sinulle ja kaikille kuulijoille. Hyvä, olen valmis. Ajattele tilannetta elämästäsi. Tilannetta, jossa sinulla oli tai on ongelma. Kuvaile tämä tilanne suomeksi. Käytä tänään oppimiasi lauseita. Sen ei tarvitse olla täydellistä. Sen pitää olla aitoa. Voin tehdä sen. Hienoa. Jos mä haluat kirjoita se kommentteihin, muutamat lauseet riittävät. Äimme silloin, että olet mukana ja muut oppijat voivat oppia sinulta. Kyllä, se todella motivoi. Aivan. Oppiminen ei tapahdu vain tässä podcastissa, se tapahtuu myös vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Ja vielä yksi asia. Jos haluat todella puhua suomea, et vain ymmärtää, vaan myös puhua oikeissa tilanteissa, oikeista aiheista. Katso silloin meidän oppimisohjelmamme. Työskentelemme siellä juuri näissä hetkissä. Miten reagoit, kun olet hermostunut? Miten puhut, kun et löydä sanoja? Miten rakennat yhteyden suomeksi? Linkki on kommenteissa. Se kuulostaa juuri siltä, mitä tarvitsen. Hienoa. Kiitos, että olit mukana tänään. Muista, suomesi ei tarvitse olla täydellistä, sen pitää olla aitoa. Kiitos Petri, tämä oli todella hyödyllistä tänään. Erittäin mielelläni kuulemme seuraavalla kerralla. Seuraavaan kertaan. Kuulemiin.